Moi, mä oon Anni. Ja mä oon Marja. Me ollaan tullut tänne samoja eksploon kattelee, että mikä meininki täällä on. Me voitais nyt mennä kyselee vähän, että mistä porukka on liekeissä. Missä oot liekeissä? Mä oon liekeissä erilaisista massatapahtumista. Partiosta. Roihus. Voi isoa. Samankaltaisista ihmisistä partioista. No roihus. Mä oon liekeissä niistä ulkomaalaisista partioista, ketä roihulle tulee. Yksi hyvä syy on roihulle. Siellä on paljon ihmisiä, paljon kavereita ja siellä saa hyvin kokemuksia. Yes. Siellä on kivaa. Roihulle pitäisi tulla sen takia, että sieltä voi löytää aivan järjettävän hienoja ihmisten suhteita. Moi ja kaverit ja hyvä meno.